Joo, tässä taas. No, Olkiluoto kolmonen tipahti pois päältä, että tää nyt vähän ikävä juttu tässä alkutalvesta, mutta ikävempi osa on ollutkaan jo sydäntalvessa. Teollisuuden voima sanoo, että tää viansyyks on tällainen generaattorin jäähdytysjärjestelmän vikaantunut lämpötilamittaus, että korjauksen jälkeen tehdään muutama tarkastus ja testaus ja laitosyksikkö palaa takas tuotantoon seuraavana päivänä 21.11. kello 12. Eli kai pahin on vältetty, mutta seurauksena näitä pörssisähköhinnat, jotka määräytyy yleensä siinä edellisenä päivänä, niin pomppaa hetkeksi tässä niin kuin joiden mukaan melkein euroon kilowattitunnilta sinänsä, että no, se on hyvin epämiellyttävä tilanne ja tiistain pörssihinta, keskihinta on kai 35,7 senttiä kilowattitunnilta, että hyvin epämiellyttävä tilanne tässä vaiheessa. Mutta onneksi ainakin tällä tiedolla näyttää, että se oli vain lyhyt niin kuin tällainen pieni ongelma, joka onneksi korjautuu, mutta aiheuttaa varmaan monelle vähän mielenkiintoista ongelmaa sinänsä. Mutta tässä on niin kuin vähän mietitään sitä, mitä on tapahtunut sinänsä. Niin tähän on niitä tarinoita, että siellä on hemmetin huonosti rakennettu koko Olkiluoto sinänsä. Miten se pysyy kasassa? Ja miten sähköntuotanto on? Varsinkin nyt, kun sattuu olemaan hyvin vähätuulinen tilanne, että meidän tuulivoimalla tuottaa vähän. Itse asiassa taisi yhdessä vaiheessa vilkaisi, oliko jo aurinkovoimalla, että nytten tuottaa enemmän. Aika mielenkiintoinen tilanne sinänsä. No, hetkellinen tilanne sinänsä. Mutta tässä on ongelmana se, että mikä on Olkiluoto kolmosen kestävyys sinänsä? Miten sen suunnittelu, osat, kaikki muut, miten on rakennettu? Vai onko siinä rakennusvirheitä, suunnitteluvirheitä tai muita, jotka rupeaa kertautumaan, kun aikaa kuluu? Jos se rupeaa katkeilemaan koko ajan niin kuin sinänsä, kun sähköä vaadittaisiin varsinkin talvella, niin meillä on aika ikävä tilanne edessämme sinänsä. Eikä tässä voisi olla se kurissa, oliko se yllättävä, vai kuka se nyt sanoi, että Ranskalle ei olisi pitänyt antaa ydinvoimalasta mitään muuta kuin ulkoseinän maalaus sinänsä. Eli vähän ikävä tilanne, sillä on ollut vähän vaikeuksia tässä asiassa. Mutta nyt tässä seuraavat vuodet kai sitten todistaa, että onko siinä sitten, että rakennettu huonosti, jos jotkut on huonoja kohtia, ne rupeaa rapistumaan ja hajoamaan. Ja sitten se rupeaa kertautumaan, kun siinä tulee joku ongelma ja sitten se joudutaan korjaamaan sinänsä. Mutta no, katsotaan nyt sinänsä. Toivotaan, että tämä oli vain yksittäinen pieni osan rikkoutuminen, joka saatiin nopeasti niin kuin näyttää korjattua ja saadaan tarkastettua ja jatkettua tätä. Mutta jos niitä rupeaa tapahtumaan enemmän, niin no, sitä aletaan huolestua tässä vaiheessa. Ja ehkä se on oikeasti, että seuraava ydinvoimala, joka rakennetaan, niin ei tilata sitä Ranskasta ainakaan. Joku yksinkertainen malli. Eikä ne pienydinvoimalat tässä vaiheessa joku pienempi malli sinänsä, joka on todistetusti toimiva. No, katsotaan nyt, miten käy sinänsä. No, hirvitellään sähköhintoja tässä vaiheessa. Tässä kaikki. Jatkoja.